Paljonhan tää on? Tää on joku 80 senttinen. Tosta jo. Käydään tää. Tääkään ei mahdu niinku mihinkään. Tossa on tuota sähkölinjaa ja muuta. Niin täytyy käydä pudottamassa tosta noin haarat. Ja sen jälkeen kaataa tuppi. Askarella on sitten. Sinne lähtee sitten setämies. Sitä hakemaan seuraavaksi. Noin se taipuu koivunuksen poiston peltikaton päälle. Köysitalia on viritelty tonne. Veto tulee tuolta vähän sivusta, ettei tarvii itse olla alla. Ja Sami lähtee tuot kohta pudottelee toista haaraa. Me laitetaan se tähän niin, että se ei osu tuohon sähkölinjaan, vaan se tulee tähän. Eikä se jää myöskään konkeloon tuohon koivuun. Tältä se näyttää täällä rungon puolella. Petteri virittää tuolla alhaalla kuusen juuressa vetoa tähän, ja mä tein tuohon runkoon valmiiksi jo kaatoloven, ja sitten kohta tuosta mun turvaköyden ja vetoköyden ankkuripisteen välistä sahan sen poikki, ja otetaan sitten, jos tästä kamerasta näkyy, niin sen olisi tarkoitus mennä aika lailla siis tuohon. Kohta nähdään. Sieltä lähti se ensimmäinen haara, ja se meni niinku just siihen, mihin laitettiin. Tämmönen on ollut tapana. Hyvää yritetään, mutta priimaa pukkaa. Siinä on nyt sitten toinen haarukka lähdössä. Eli se on nyt aika paljon enemmän painoa tonne vajan päälle, niin me laitetaan vähän enemmän vetoköysiä tuo ylhäällä. Ja tulee tuolta. Mulla on tässä tämmönen ihan perinteinen köysitaraamen kanssa oleva tuommoinen 3:1. Ja sitten tuolla on vielä jatkot, niin siellä on 6. Eli kun mä vedän ensin tästä, mä vedän niin paljon kuin mä saan tällä vedettyä. Toi kitkasolmu ottaa sen pidon. Ja sit kun mä tarviin vielä enemmän voimaa, niin sitten mä saan täältä ne loput. Mulla on ton verran sitten matkaa. Ensin mä vedän tästä hampaatirvessä tällä 3:1 niin paljon kuin mä saan. Ja sitten se putoo ton aikaisemman haarukan päälle. Suurin piirtein sille, että latvat menee ristiin. No niin, nyt me vedetään tuoppia yksi katon päältä yksi oksa. Siellä on vetonaru ja sama proseduuri.